Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Nämä sanat ovat enkelten joulu ylistyksestä silloin, kun he Luukkaan evankeliumin jouluevankeliumin mukaan ilmoittivat Betlehemin lähistöllä yötyöläisille paimenille siitä, että Jeesus on syntynyt. Rauhasta oli puhe. Me elämme maailmassa, joka kaipaa rauhaa. Sellaisessa maailmassa elettiin myös 2000 vuotta sitten ensimmäisen joulun aikoihin. Sellaisessa maailmassa elämme mekin nyt 2000 vuotta myöhemmin. Rauhaa kaivataan. Joulu on rauhan juhla. Joulun sanoma ihmiseksi syntyneestä Jumalasta kehottaa meitäkin omalla paikallamme olemaan rauhan rakentajia, näkemään toinen toisemme lempein silmin ja toimimaan sen hyväksi, että rauha saisi vallita. Jumala tuli ihmiseksi Jeesus Nasaretilaisessa, niin me kristittyinä uskomme juuri sen vuoksi, että syntyisi rauha ei ainoastaan meidän ihmisten, vaan myös meidän ihmisten ja Jumalan välille. Niinpä haluan toivottaa sinulle Jumalan siunaamaa ja rauhallista joulujuhlaa